Pohjanhovissa naiset kirjoittautuivat hotelliin. Toisen nimi oli Agneetta, toisen Kristiine. Agneetta oli ruotsalainen, Kristiine tanskalaista alkuperää, vaikka molemmat asuivat Tukholmassa. Naiset tiedustelivat porttierilta, oliko muuan majuri Remes jättänyt hotelliin heille kirjettä ja joitakin ohjeita. He olivat nyt niitä naisia. Porttieri ojensi naisille kirjekuoren, joka sisälsi suurpiirteiset matkustusohjeet ja nivaskan setelirahaa. Naiset siirtyivät huoneeseensa. Hihitellen he ryhtyivät tutkimaan ohjeita. Remeksen kirjeen mukaan naisten piti ottaa taksi ja ajaa oikopäätä Kittilään. Siellä heidän piti palkata oppaakseen joku erätaitoinen lapinmies, jonka suojeluksessa loppumatka Kuopsuvaaraan hyvinkin onnistuisi. Kittilän kunnan matkailusihteeri auttelisi ilomielin sopivan oppaan löytymisessä. Remeksen kirjeessä huomautettiin vielä, että naisten piti varata ylleen lämpimiä talvivaatteita. Myös sopiva määrä alkoholia oli syytä ottaa mukaan. Kauneuden hoitotarpeet ja muun henkilökohtaisen rekvisiitan tuotte myös mukana. Tervetuloa Suomen Lappiin, toivoo majuri Sulo Remes. Naiset särpivät kuivaa valkoviiniä. He lakkasivat kynsiään ja jaarittelivat ammattiasioista. Agneetta virkkoi. Kyllä huoran homma on aika jännä. Jos minä olisin mennyt seminaariin, tuskin olisin nyt tässä. Opettaisin jossakin Solefteossa kusipäisiä kakruja. Kristiinen mielestä ammatissa oli myös varjopuolensa. Joskus tuntuu, että miehet on sikoja. Eikä meikäläinen oikein voi lapsia hankkia, ja minä kun tykkäisin vauvoista. Agneetan mielestä vauvat olivat toki somia ja hellyttäviä, mutta hänen mielestään Kristiinen sopi muistaa, etteivät lapset kauaa pysy vauvoina. Ajatteles poikavauvaa, siitä kasvaa iso mies. Kyllähän sinä miehet tunnet, semmoisia retkuja kaikki tyynni. Kristiinen mielestä juttu oli juuri niin. Parempi olisi, jos maailmassa ei olisi ainuttakaan miestä. Mutta toisaalta silloin tämäkään Lapin matka ei olisi järjestynyt. Oli jännittävää matkustella lentokoneissa, pistäytyä kalliitten hotellien baareissa ja antaa miesten availla ovia. Naiset viettivät pari rentouttavaa vuorokautta Rovaniemellä. He vierailivat paikallisissa ravintoloissa, vuokrasivat sukset ja laskettelivat Ounasvaaran rinteillä. He nukkuivat pitkään ja antoivat huonepalvelijan tuoda haamiaiset vuoteittensa äärelle. Miehiä he eivät ottaneet vastaan, vaikka hotellin käytävillä kuhisi runsaasti Pohjolan hanakoita gentlemanneja etenkin yön myöhäisinä hetkinä. Kolmantena päivänä tytöt sonnustautuivat matkalle. He ajoivat taksilla halkikaamoksen kynsissä kamppailevan Lapin. Kittilässä he tiedustelivat kunnan matkailusihteeriltä, voisiko tämä suositella kokenutta eräopasta heidän käyttöönsä pariksi päiväksi. He olivat tulleet viettämään talvilomaa Suomeen. Heitä odoteltiin erämaassa pienessä hirsimajassa. Tytöt näyttivät matkailusihteeri Joutsijärvelle topograafista karttalehteä, johon majuri Remes oli merkinnyt Kuopsuvaaran tukkikämpän sijainnin suurella rastilla. Tämä työtehtävä oli matkailusihteeri Joutsijärven mieleen. Lopultakin hänen monivuotiset ponnistelunsa Kittilän kunnan matkailun edistämiseksi johtivat tulokseen. Nämä naiset eivät olleet mitä tahansa reppuselkäturisteja, vaan upporikkaita ulkomaalaisia, joita kiehtoi Kittilän kunnan erikoinen sijainti maapallolla, ja jotka totisesti jättäisivät kuntaan kasoittain matkailumarkkoja poikimaan. Miten monesti Joutsijärvi olikaan jankuttanut kunnan päättäjille, että juuri tämän tapaisia turisteja piti houkutella Kittilään? Heidän myötään Kittilään ja samalla koko maakuntaan ja maahan tuli arvokasta ulkomaan valuuttaa. Saatiin uusia työpaikkoja palveluelinkeinoihin ja sitä kautta nämä syrjäiset seudut
voisivat luottavaisesti katsoa tulevaisuuteen, omalta pohjalta uuteen vaurauteen ponnistaen. Joutsijärvi päätti järjestää kaunottarille parhaan mahdollisen erämaaoppaan, Piera Vittormin. Mies oli yli 60, hän ei varmaankaan ahdistelisi naisia niin kuin nuoremmat oppaat pyrkivät aika ajoin tekemään. Lisäksi Piera oli paras erämies, mitä näillä seuduilla koskaan oli kulkenut. No, tosin Piera oli pahanlainen renttu, likainen pororosvo, kaikkiaan laillisuuden kannalta katsoen surullinen tapaus. Mutta nyt ei kannattanut olla turhan tuomitseva. Pääasia oli, että naiset saisivat taitavan oppaan, miehen, joka oli syntynyt ja kasvanut erätulilla ja joka osasi suunnistaa ilman kompassia tarkemmin kuin määrätietoisin muuttolintu. Kuultuaan asiasta ja nähtyään naiset, Piera Vittorm innostui valtavasti. Hänellä oli kyllä aikaa tämän tapaiseen opastukseen. Hän peseytyi ja ajoi partansa, kampasi tukkansa ja pukeutui parhaimpiin erätamineisiinsa. Kainaloihinsa hän hieroi paksun kerroksen Dunhillia. Jo vain mie matkailua ei jistän. Puljussa Piera lastasi moottorikelkkaansa naisten matkalaukut ja pyysi sitten heitä istuutumaan lumikiitäjän perään sitomaansa rekeen. Hän oli itse pukeutunut lämpimään peskiin. Naisille hän antoi paksut porontaljat suojaamaan ajoviimalta. Kikatellen Agnetta ja Kristiine kietoutuivat taljoihin. Heistä tämä kaikki oli vallattoman hauskaa. He laskivat leikkiä Pieran kustannuksella. Siinäpä vasta oikea joulupukki ja nyt oltiin varmaankin matkalla korvatunturille. Hih! Piera tiesi kyllä hyvin, missä Kuopsuvaara sijaitsi. 50-luvulla hän oli hakannut Kuopsussa liipejä. Siellä hän oli iskenyt kirveellä vasempaan jalkaansa niin, että yhä piti sitä sivallusta onnahdella. Joskus juovuksissa jalkaperkele löi tyhjää ja kampesi miehen nurin. Vaan eipä koivesta eläkettä maksettu, vaikka moni tasajalka kuittasi päivärahat ja elinkorot. Ei ollut suuri kumma, jos Piera joskus aika useinkin tappoi vieraan palkisen poron. Möi viinaa ja pelasi korttia puhelinmiesten kämpällä. Vieraili joskus vankilassa sovittamassa yksin omia ja yhteiskunnan näkemyksiä laillisesta elämäntavasta. Mutta nyt oli onnenpäivä. Kaksi hemaisevaa hempukkaa istui moottorikelkan reessä taljojen alla. Piera kaasutteli hissuksiin hämärtyvään talviiltaan. Nyt ei kannattanut pitää erityisempää kiirettä. Joutivat vastaanottajat Kuopsussa vuotella, keitä sitten olivatkin. Piera päätti viettää pari nuotiotulien sävyttämää vuorokautta naisten kanssa Kairassa. Hän oli omasta mielestään yhä pystyvä mies, mitä naisasioihin tuli. Hänellä oli vaan käynyt niin kehnosti, ettei yksikään naisen puoli ollut tähän mennessä kiinnostunut hänestä sitä vertaa, että olisi mennyt naimisiin hänen kanssaan. Väittivät akat, että Piera haisi viinalle, hielle ja nuotion savuille, että hän oli koiran karvojen ja kalan suljujen koristelema. No, olihan sitä vaikkua korvissa ja useinkin pieretti kovasti. Vaan kun vielä haukuttiin keltaiset hampaat ja hilseilevä hiuskuontalo, Piera suuttui ja ilmoitti, pitäkää vittunne leitit. Mutta nyt oli parta ajettu ja reki raskaana ulkomaalaisia naisia. Ympärillä kohisi talvinen erämaa. Piera ajeli hiljakseen kohti Kuopsua, mutta ohitti vaaran kaukaa pohjoisen puolelta. Hän ohjaili kaunin lastinsa aina Sattaloma vaaraan saakka, peninkulman päähän Kuopsusta. Siellä hän pysäytti moottorikelkan ja elehti hämmästyneille naisille, että moottoriin oli ilmaantunut merkillisiä käyntihäiriöitä. Mallin vuoksi Piera sormeili moottoria, irrotti kaasuttimen, puhalteli siitä bensiinit hangelle. Hän kiinnitti sen takaisin paikoilleen ja oli käynnistävinään kelkkaa. Vaan mitenkäs moottori olisi käyntiin lähtenyt, kun virta ei ollut päällä. Neljän tuulen lakki vaan huiskahteli, kun Piera kiskoi käynnistysnarusta
mutta kovin elottomasti kone vastasi ovelan ukon yrityksiin. Ei auttanut muu kuin ruveta tulille. Naisia pimeä erämaa kammotti. He kyyhöttivät toisiinsa kietoutuneena kelkassa, kun piera kaatoi komean hongan ja viritteli rakotulet. Parista kuusesta ukkokarsi laavun kannatinpuut, nivoi havuista katoksen ja nosti rakotulelle kahvipannun kiehumaan. Hän levitteli tuoksuvia havuja laavuun ja kehotti naisia kellahtamaan nuotion lämpöiseen loimuun. Taivaan kansi reijittyi tuhansista tähdistä, pakkanen kiristyi. Yön tunteina revontulet heräsivät öisiin leikkeihinsä. Juhavainaan maan suunnasta kiljahteli nälkäinen kettu, 500. Naisia nämä erämaan merkilliset äänet pelottivat, mutta Piera oli turvallinen ukko. Hän hieroi naisia sieltä ja täältä, etteivät paikat olisi pakkasessa kohmenneet. Ovela lapinmies sujautteli osaavat kätensä taljojen alle, syvälle turkisten poimuihin. Pian sinne upposi koko mies. Ensin toisen, sitten toisen naisen tykö. Koko yön Piera Vittorm vehtasi naisten kanssa. Laavussa oli lämmintä ja onnellista. Aina kun 500 viritti viiltävän laulunsa Juhavainaan maassa, aina silloin Pieralle avautui tie ruotsalaiseen onneen. Piera ajatteli, että miten maailmassa tämmöisiä naisia olikin olemassa. Antavat eivätkä lyö edes korville. On ne ulkomaalaiset kohteliaita. Hellästi Piera viimein peitteli naiset taljoihin. Hän kellahti itse heidän väliinsä ottaakseen aamu yön tunteina unoset kaiken tuon yöllisen ilon päälle. Samaan aikaan majuri Remes heräili, käyskenteli ulos savotan pihalle. Hän kuulosteli 500 ääntelyä pohjoisesta, mutta aamun valju taivas ei paljastanut Pieran salaisuutta Remekselle. Lapin taivas näkee kaiken, mutta se ei kantele. Majuri huokasi raskaasti. Hän oli niin naisen himon vallassa, ettei tupakkakaan maistunut. Viime aikoina hän oli ajatellut naisia enemmän kuin pomeranssiviinaa. Koettelee, vaan ei hylkää. Herra,